Vieressäni kartturi Janne Ferm. Jos puhutaan pelkästään nuotituksesta, kuinka tärkeää se on tuossa rallimaailmassa? Niin, se on jo vanhan liiton miehet on sanonut, että se on noin 70% koko kilpailusta. Ja kyllä se niin kuin, kyllä se iso osa näyttelee. No kun nuotitatte, niin miten se sinun osalta se päivä sujuu siellä? Niin, no ekahan on tehty nuottisuunnitelmat, että missä aikataulussa, koska se on tietty aikataulu, mitä pitää aina noudattaa. Ja se on tehty jo kotona ja sitten se yritetään noudattaa. Ja ensimmäisellä kierroksella, kun ajetaan pätkää, niin EP kertoo, että mitä se haluaa, että mä tuun sitten lukemaan. Ja toinen kierros tarkastetaan nuottia, jolloin mä luen ja EP tekee vielä tarvittavat korjaukset ja kolmas kerta tullaan sitten täysin. Onko jotain eroja ralleissa, että onko jokin ralli helpompi nuotittaa ja toinen taas vaikeampi? No kyllähän se Suomi varmaan helpoin on, kun on tutut tiet, että kyllä se ekaa kertaa, kun oltiin Monte Carlossa ja vuoristossa, niin oli se huomattavasti haasteellisempaa kuin täällä nopeilla mettäpätkillä. No sinulla on siinä se nuotti vihko käsissä, niin kerrotko meille vähän mitä, että mitä siitä löytyy? No tässähän löytyy ekanin kurvin jyrkkyys, joka me kuvataan, suomalainen perustyyli on se, että se kuvataan tietyillä sanoilla, että perussana on se 45 astetta, niin se on eri. Ja sitten 90 astetta, niin suomenkielisessä nuotissa se on nopea. Ja sitten sinne väliin on heitetty ne muut aste kulmat, niin niille on omat sanat. Ja sitten aina numero meidän nuotissa kertoo, että paljonko on etäisyys seuraavaan kurviin. No siellä on myös aika paljon kaikenlaista syheröä. Löytyykö sieltä jotain sellaisia harvinaisuuksia, mitä harvemmin joudut käyttämään? No ei tällä nyt kyseisellä reenitiellä, niin ei mitään semmoista niin sanotusti harvinaisuutta ollut, että sinne taidettiin murske lisätä johonkin, kun oli uutta mursketta ajettu ennen kuin aloitettiin, niin siellä oli uutta mursketta, eihän sitä enää ole, mutta se on kumminkin vähän liposampaakin kuin normitie. Loppuun vielä pakko kysyä, mikä on parasta kartturin työssä? No katso, kun ammattilainen ajaa auto, en mä tiedä. Kai se on, muutenhan tämä on niin kuin sihteerin työtä. Kiitos paljon. Kiitos.